Moikka taas! Tänään mulla oli ideana esitellä teille vähän Helsingin kaupunkiympäristön toimialaa. Eli ihan, että mitä sinne alle kuuluu ja mistä kuntavaaleissa voi päättää kaupunkiympäristön suhteen. Eli kaupungilla on semmonen kaupunkiympäristölautakunta ja sitten sen alla on vielä erilaisia jaostoja. Ja näihin kaikkiin sitten valitaan poliitikot edustamaan omaa puoluettaan. Ja siellä tehdään sitten päätöksiä esimerkiksi kaavoituksesta ja muusta kaupunkisuunnittelusta. Ja sitten esimerkiksi siitä, että mitä rakennetaan, paljonko rakennetaan ja mihin, kuinka paljon on sitten puistoalueita, kuinka paljon luontoa säilytetään. Ja sitten toi liikenne on tosi iso kokonaisuus kanssa. Ja sen lisäksi siellä on vielä sitten pelastuslaitos. Jos aloitetaan vaikka siitä liikenteestä, niin me ei hirveästi haluttaisi, että Helsinki näyttää tältä. Vaan me haluttais, että siellä olisi enemmän tilaa pyöräilijöille ja kävelijöille ja joukkoliikenteestä erityisesti raideliikennettä kehitettäisiin. Ja se on kaikki sen takia, että ne on vähäpäästöisempiä liikkumismuotoja ja sillä me edistetään myös ilmastokriisin torjumista ja hiilineutraalia Helsinkiä, mutta sen lisäksi ne liikkumistavat vie myös paljon vähemmän tilaa kaupungista kuin nuo autotiet. Eli jos me saadaan enemmän ihmisiä kulkea muilla välineillä, niin sitten meiltä vapautuu niistä autoteistä tilaa kaikelle muulle. Esimerkiksi voidaan just tehdä vehreämpiä alueita tai saada lisää asuntoja sinne, että nyt esimerkiksi haluttaisiin niitä moottoriteitä, jotka tulee Helsingin sisään, niin muuttaa semmoisiksi kaupunkiboulevardeiksi, missä olisi sitten myös kaistoja pyöräilijöille ja kävelijöille ja sinne reunoille voisi istuttaa puita ja se olisi niin kuin paljon viihtyisämpää ympäristöä kuin semmoiset isot moottoritiet, missä on meluvallit vaan ympärillä. Ja sitten halutaan tietenkin pitää huolta siitä, että joukkoliikenne säilyy riittävän edullisena, että se on houkutteleva tapa matkustaa, että ihmiset ei sitten joudu turvautumaan siihen autoon. Ja mulle esimerkiksi olisi tärkeää, että opiskelija-alennus palautettaisiin takaisin siihen 50%, mistä sitä valitettavasti on nostettu tämän viime valtuustokauden aikana. Ja sitten vielä pyöräilystä haluan sanoa, että on ihan mahtavaa, että tänne on suunnitteilla semmoinen baanaverkosto. Ja mä oon tosi innoissani tuosta Itäbaanasta, joka jo tuossa Kulosaaren kohdalla valmistuu. Ja seuraavaksi mä toivonkin, että nyt kun kaupunkipyöräverkosto ulottuu melkein koko kaupunkiin tulevana kesänä, niin sitten sen jälkeen siitä tehdään ympärivuotinen. Ja sitä kautta myös edistetään sitä, että ihmiset pystyy käyttämään sitä niiden pyörää ihan vuoden jokaisena päivänä. Toinen iso kokonaisuus on sitten asuminen. Eli koska Helsinki on kasvava kaupunki ja yhä useammat ihmiset haluaa muuttaa tänne, niin meidän pitää asuntorakentamisella pysyä sitten perässä, ettei ne asuntojen hinnat nouse liian korkeiksi, että sitten kaikilla ei olisi enää varaa asua täällä. Mä itsekin asun tällä hetkellä kaupungin vuokra-asunnossa ja mun mielestä meidän täytyykin pitää huolta siitä, että just edullisia vuokra-asuntoja rakennetaan tarpeeksi myös tämän kaupungin tarpeisiin. Ja sitten kaikki uudet rakennukset pitäisi mun mielestä rakentaa esteettömiksi. Ja mä haluaisin myös, että siinä suunnittelussa pidettäisiin huolta siitä, että olisi tarpeeksi yhteisöllisiä tiloja.
myös niissä rakennuksissa, mitä rakennetaan. Ja tiivis rakentaminen on tosi tärkeää sen takia, että me pystytään sitten myös säilyttämään meidän luontoalueet, mitkä on myös ihmisille tosi tärkeät. Eli haluan, että jokaisella on pääsy ihan muutamassa minuutissa kotoa sinne lähimetsään. Ja pitää huolta siitä, että me pystytään säilyttämään ne meidän lähimetsät. Ja totta kai lisäksi pitää sitten huolta, että nämä laajat kokonaisuudet luontoa suojellaan ja vielä useampia alueita suojellaan täällä Helsingissä. Että Itä-Helsingissä esimerkiksi Vartiosaari tulee vihreiden ja mun mielestä säilyttää virkistysalueena. Toivottavasti sulle tuli jotain uusia ajatuksia tästä kaupunkiympäristön kokonaisuudesta. Laita toki ajatuksia, että mikä sulle olisi tärkeää sen suhteen ja palataan taas ensi jaksossa jostain toisesta toimialasta.